Turvallisuusviestintätyö koetaan tärkeäksi osaksi pelastuslaitoksen toimintaa ja siihen on velvoite myös pelastuslain kautta. Turvallisuusviestintätyötä on tehty jo vuosikymmenten ajan. Vuonna 1950 Tampereen vakituisen palokunnan päällikkö Einar V. Nurmi totesi: "Meillä tutkivat lääkärit hampaita ja kehoja, mutta opettaako kukaan kasvuessa olevaa lapsukaista käyttämään tulta oikein ja tajuamaan tulen kehitys sekä ne mitättömät aiheet, joita tuli tarvitsee kehittyäkseen kaiken tuhoavaksi paholaiseksi. Suunniteltakoon kouluradioihin sarja, jossa mahdollisimman tajuttavasti kerrotaan se, mitä tulesta kerrottavaa on. Ja havaintoesimerkkejä pienoiskoossa niin, että silmin nähdään ja mieluummin paloselän puhumana kerrotaan tulesta ilman yliampuvia viisauksia." Näissä Einar V. Nurmen sanoissa on paljon viisautta. Ja nykyäänkin turvallisuusviestintätyössä keskitytään paljon lasten ja nuorten kouluttamiseen.